Ainut syy, hyvät Niina ja Timotea ja Mikkonen, ajatuksienne vaarallisuudelle on niiden typeryys. Kaikki hyvä, mitä ihmiskunta on saanut olemassaolonsa aikana aikaiseksi, on alussa ollut ajatuksia ja ideoita. Tiede, filosofia ja taide ovat kaikki avarakatseisten ja luovien ihmisten ajatuksien hedelmiä. Kyseisten ajatusten kehitykselle on olennaisen tärkeää, että ajattelua ei rajata mihinkään kiinteään dogmiin, vaan mielen annetaan toimia vapaasti. Tässä sijaitsee ajattelun ja ideoiden suurin vaara. Luonnollisesti myös huonoja ideoita syntyy, ja ihmiset ilman parempaa tietoa antavat itsensä tulla suostutelluiksi näiden ajatusten kannattajiksi. Osoittamanne avoin rasistisuus, sovinistisuus, ahdasmielisyys, empatian sekä logiikan puute ja käyttöön liian huolimattomasti annettu tiedonvälityskoneiston potentiaali tekevät teistä vaarallisia. Ei se, että yleensä tuotatte ajatuksia, kuten muutkin eläimet. Feminismi on aate, joka pyrkii parantamaan naisten asemaa. Feminismin päämääränä on poistaa sukupuolten välinen eriarvoisuus. Missään tapauksessa feminismin tavoitteena ei ole miesten alistaminen. Syy sille, miksi feministit siirtävät yhteiskunnallisten vaikutusmahdollisuuksien painopistettä naisia kohti, johtuu siitä, että naisten asema on miehiä heikompi. Jos alistettuna osapuolena jossain kulttuurissa olisivat nimenomaan miehet, parantaisivat feministit nimenomaan miesten asemaa. Ja tästä on esimerkkejä myös meidän kulttuurissamme. Esimerkiksi isyysloma on hyvä esimerkki feministisen ajattelun miehiä hyödyttävästä vaikutuksesta. Ja väitteeni siitä, että feminismi olisi jonkinlainen etujärjestö, on salaliittoteoriana mielenkiintoinen, huvittava, epätosi ja täysin vailla todistuspohjaa, mutta mielenkiintoinen. Rasismilla tarkoitetaan ideologiaa tai toimintaa, jossa ihmisten väitetyn rotuluonteen ja siihen liittyvien fyysisten piirteiden tai sanan laajemmassa merkityksessä muutenkin kulttuurin tai etnisen alkuperän erilaisuudella perustellaan eriarvoista kohtelua, eli syrjintää. Tämä on rasismin määritelmä. Tajuamme kyllä, että ette ole feministejä, se on itsestään selvää. Tajuatteko te, että olette rasisteja? On omituista, että näette ihmisten sosiaalisen vapautumisen jotenkin heidän oikeuksiaan rajoittavana. Miesten naismäinen käytös ja päinvastoin on seurausta vanhanaikaisten sukupuoliroolien murtamisesta, joka lisää ihmisen vapautta eikä poista sitä. Olette tästä mielestäni hyvä esimerkki, koska ylläpidätte edelleen vanhakantaista sukupuoliroolijakoa, eikä kukaan teitä kiellä tekemästä niin. Tekopyhäksi toimintanne muuttuu siinä vaiheessa, kun ette epäröi käyttää sukupuolijaon teille suomia vapauksia hyväksenne, mutta pyritte kieltämään muilta samat oikeudet. Niin on varsin valppaasti käyttämä julkinen sananvapausoikeus ei ole aina koskenut eikä monissa kulttuureissa vieläkään koske naisia. Eli teille hyödylliset vapaudet ovat oikeuksia ja muille hyödylliset perversioita. Sivuhuomautuksena sellainen, että en pysty käsittämään pakkomielteisyyttänne lisääntymistä kohtaan. Väestönkasvun pysähtyminen on vain terve ilmiö. Elämme rajalliset voimavarat sisältävässä ympäristössä, ja hillitsemätön väestönkasvu saavuttaa ne rajat varsin nopeasti. Ihmisen perusoikeuksiin kuuluu päättää omasta lisääntymisestään. Jotkut meistä haluavat nähdä naiset muunakin kuin lajun jatkuvuuteen alistettuina ihmishautomoina, mutta tehän ette muutenkaan usko naisten oikeuksiin, joten kai ajattelumallinne on vääristyneiden lähtökohtiensa sisällä ihan looginen. On moniakin asioita, joita ihmiset ovat ajan kuluessa pitäneet tutkimattakin ymmärrettävinä. Esim. Maapallo ymmärrettiin littääksi varsin pitkän aikaa, mutta kun asiaa tutkittiin, huomattiin, että väärässä on oltu.
Ihmisten huono itsetunto ja sokea perinteinen kumartaminen estää heitä myöntämästä olleensa väärässä, ja yhä tänäkin päivänä löytyy ihmisiä, jotka uskovat, että maa on litteä. On erittäin selkeästi useissa tutkimuksissa osoitettu, että ihmiselle on tärkeintä se, että hän kokee lapsena olevansa turvassa ja rakastettu. Vanhempien määrällä, iällä, sukulaissuhteilla tai sukupuolilla ei ole hirvittävän suurta vaikutusta lapsen kehitykseen. Katastrofaalisin haitta lapsen kehityksen kannalta tulee kaltaisilta ne ahdasmielisiltä konservatiivisilta sortajilta perheen sosiaalisessa lähiympäristössä, jotka antavat lapsen ymmärtää vanhempien ja siten lapsen olevan jotenkin vähempiarvoisia. Olette täysin oikeassa siinä, että viina ja tupakka sekä huumeet ovat raskauden aikana nautittuna erittäin haitallisia sikiölle. Lisäksi ne ovat vaarallisia äidille raskauskomplikaatioiden riskin noustessa. Ongelma on tunnistettu ja sen kitkemiseksi tehdään kaikki mahdollinen. Yksi suuri estävä tekijä on kuitenkin kaltaisten ja sortajien ahdasmielisyys. Äidit tuntevat syvää häpeää ja jopa uhkaa yhteiskunnan taholta, jos tunnustavat päihdeen käyttönsä raskauden aikana. Ongelma ei vain ratkea ennen kuin sairas ihminen hakee sairauteensa apua. Se, että äidin syytetaakkaan lisätään vielä sikiönkin pahoinpitely, ei missään mielessä laske kynnystä hakea apua. En henkilökohtaisesti pysty käsittämään, miten mielessänne moraalisesti oikeutatte sairaudesta rankaisemisen. Sillä sitä addiktio on, sairaus. Joten jos haluatte oikeasti olla avuksi päihdeäideille, niin lopettakaa tuomitseminen ja tarjotkaa pyyteetöntä apua. Käsityksenne rakkaudesta on erittäin mielenkiintoinen, jos sen ainut oikea ilmenismuoto on valtio- ja kirkkokoneiston hyväksymä lakisääteistä mallia noudattava yhteensitominen kahden ja vain kahden eri sukupuolta olevan yksilön välillä. Lisäksi vertaus siitä, että avioliitto olisi jonkinlainen sotatilanne, on myös mielenkiintoinen. Yhteiskunnassa elää ihmisiä, joiden mielestä sitoutuminen toisiinsa on tärkeämpää kuin suhteen julkistaminen yhteiskunnan laitosten edessä. Avioliitto sekä eroprosessien monimutkaisuus ja tarpeettomuus ovat yhä kasvavalle joukolle ihmisiä tarpeeksi syytä olla astumatta avioliiton sotatantereelle. En ala toistamaan itseäni, mutta tällä asialla ei ole lapsen kehitykseen tai onnellisuuteen tai yleensäkään mihinkään mitään vaikutusta. Avioliitto on aikuisten välinen sopimus, jonka luonteesta lapsilla ei ole minkäänlaista käsitystä, joten miten avioliitto voi olla lapsille parempi? En sano, että se olisi huonompi, mutta ei missään nimessä parempi. Tämän videokirjeen tarkoituksena ei ole loukata teitä millään tavalla. Tarkoituksenani on vain saada teidät tajuamaan, miksi ihmisillä on teistä niin selkeät ja tuomitsevat mielipiteet. Ja on teistäkin varmaan mukavaa välillä kuunnella omasta mielestään väärässä olevaa ihmistä, jota ei voi vain yksinkertaisesti huutaa kumoon. Sillä siihen teidän koko nykyinen mediasirkuksenne perustuu. Jos teidät laitetaan älykkään keskustelijan kanssa vastakkain, huudatte järjettömyyksiä niin kauan, että hän vaikenee, ja jos teitä kohtaan esittää kritiikkiä, kuittaatte sen olankohatuksella vedoten johonkin selittämättömään omasta mielestänne korkeampaan moraaliseen asemaan. Vain kaltaisenne uskonnolliset fundamentalistit voivat ilmentää samanlaista varmuutta ilman varsinaista kokemusta. Esimerkiksi kaiken tämän mylläkän aiheuttanut lastenkasvatusfilosofianne on vielä täysin ilman testausta. Tai siis onhan teillä tietenkin lapsia, mutta se, ovatko kasvatustuloksenne hyviä vai huonoja, ei ole vielä selvillä. Toivon tosiaan, että ette ole vielä onnistuneet aiheuttamaan heille liian suurta vahinkoa asettamalla heidät kieroutuneiden ajatusmallien ja vaikutusten julkiseksi koekaniineiksi. Ja tämän vain aika näyttää.